Terve ja tervetuloa uuden suunnistusvideon pariin. Tämäkin video on tehty kaupallisessa yhteistyössä suunnistustreenien kauppapaikan omaps.ion kanssa. Eli jos haluat käydä itse testaamassa tämän saman treenin ennen kuin jatkat videon katsomista, niin zoomaile tonne Jyväskylään omaps.ion kartalla tai klikkaa videon kuvauksessa olevasta linkistä, niin pystyt lataamaan koneelles tulostettavaksi ton kartan tai tilaamaan sen valmiiksi tulostettuna ja postitettuna kotiin. Ja jos se ei Jyväskylässä päin tuu pyörittyä, niin tuolta löytyy kyllä karttoja muualtakin. Esimerkiksi Tampereen tai Helsingin omatoimi-iltarasteja. Ja jos tuolla kartalla käy vähän zoomailemassa, niin voi huomata, että erityisesti just Helsingissä ja Tampereella on kyllä tosi hyvin tarjontaa. Mutta sitten itse suunnistustreenin pari. Ja tässä videossa on semmonen mun mielestä ainakin ihan mukava erikoisuus. Tai ei enää erikoisuus tämän jälkeen, mutta kävin hankkimassa nyt sen paremman kamera. Eli GoPro 6 vaihtui GoPro 13 ja ainakin jos multa kysytään, niin huomaa kyllä aika selkeä eron tuossa kuvan vakautuksessa. Eli jos joku tuttu on vaikka jossain vaiheessa valittanut, että ei niitä otovideoita pysty katsomaan, kun tärrää niin paljon, niin nyt voi sanoa, että ei pitäisi olla enää ihan niin paha. Mutta joo, tää treeni oli tämmönen vanha Kurkokapi osakilpailu vuodelta 2020. JNC eli Jyväskylä Night Challenge-organisaation järjestämä tapahtuma. Kurkokapi hengessä olisi tietysti varmaan pitänyt käydä tekemään tää treeni yöllä, mutta koska mä oon tämmönen tubettaja, niin ajattelin, että päivällä ehkä saa vähän paremman video aikaiseksi. Ja muutenkin noi pimeät yöt on ollut vähän vähissä viime aikoina. Tää on tämmönen aika kaupunkimetsä, että täällä on tosi paljon polkuja ja varmaan aika paljon koiraulkoiluttajia välillä ja tällainen. Aika tallottua paikoin, mutta sitten niin kuin näkyy, niin välillä on myös kyllä ihan kunnon pusikkoa. Ja tää oli yllättävän haastava reeni sitten lopulta, vaikka ajattelin, että tämmönen lähes kotimetsä on varmaan aika helppoa. Varsinkin kun ei ollut lippuja tuolla metässä, niin välillä piti vähän senkin takia arpoa. Mutta ykköselle olisi ollut vähän reitinvalintaakin tarjolla ja siellä itse Kurkokapissa oli menty tuolta enemmän mäen päältä. Oli noustu tuota polkua tonne mäen huipulle, tai ei nyt huipulle, mutta tonne kallioille asti ja sieltä menty rastille. Ja se olisi voinut olla ihan hyvä ratkaisu mullekin. Ei ollut vaan ihan tarpeeksi arvostusta metsän kulkukelpoisuutta kohtaan, että jotenkin en ollut yhtään varautunut siihen, että kuinka paljon nopeampia noi polut tuolla on. Mutta ihan hyvä reitinvalinta varmaan tääkin oli. Eli ykkösrasti oli heti tommonen keskusrasti. Siinä oli ollut Kurkokapissakin ykkönen putkeen ja sitten sen jälkeen oli hajottu perhoslenkeille. Mulla oli tarkoitus osua tuohon ison jyrkänteen vasempaan reunaan. Se oli aika lailla siinä rastiviivalla. Tai ei tolla viivalla, kun toi on tommonen vähän vino, mutta jos suoran viivan piirtäisi. Ja tossahan toi iso jyrkänne näkyy oikealla. Ehkä toi kamera osoittaa pikkasen liian alas, varsinkin ylämäessä. Pitää seuraavaa treeniin laittaa sitä ehkä pikkasen ylemmäs. Mutta ihan hyvin tästä varmaan näkee. Tässä oli vaan niin jyrkkä toi ylämäki, että piti ihan kontata. Tossa eessä näin tuon kiven. Se oli hyvä homma ja sitten aloin tähyilemään tonne eteenpäin, että missä se rastikivi on. Ja katsoin, että tossa on jotain liian pieniä kiviä oikealla, että niitä ei ole kartalle. Ja sitten toi rastikivikin näkyy tuolla eessä päin. Mulla ei ehkä ollut mikään paras mahdollinen tuloste, kun kävi
koulun tulostimella tulostamassa, niin mä en huomannut noita keltaisia suikaleita tuossa kartalla ollenkaan, niin mä vähän ihmettelin, että miten täällä on näin paljon polkuja, joita ei ole kartalla, mutta olisihan ne vissiin ollut tuolla kartalla, jos vaan tulosti olisi osannut ne piirtää siihen paperille. Muuten on kyllä tullut ihan hyvää jälkeä koulunkin tulostimella, mutta noin nyt jäi tulostumatta. Tossakin juoksi just pari poikittaisen polun yli ja vähän ihmetteli, että mikähän homma. Sitten oli periaatteessa aika simppelin näköinen rasti. Ajattelin, että tästä kun vaan menee suoraan, niin isot kivet varmaan näkyy aika kauas. Mutta jotenkin tässä tuli vähän semmoinen epävarmuus. Mä katoin vaan, että joo, tossa on jotain kivikkoa vasemmalla ja kiveä oikealla ja niin pitäisikin olla, että mä oon varmaan aika hyvässä suunnassa ja nyt kun tuolla kameralta katso, niin tuollahan toi rastikivi olisi näkynyt jo. Mä en vaan jotenkin osannut katsoa sit sinne, katoin varmaan liikaa vain jalkoihin ja jostain syystä lähdin kääntää tonne vasemmalle. Varmaan siksi, kun siellä näkyy tämmönen kivi. Ja eihän tää ollut mun kivi ollenkaan. No tajusin sitten, että olin tullut liikaa vasemmalle ja sitten kun nostin vähän päätä ylös, niin näin se rastikivenkin lopulta. Seuraavalle rastille oli tarkoitus lähteä tässä aika lailla rinteen suuntaisesti käyrää pitkin. Ajattelin, että tuolla varmaan, kun tästä alusta pääsee pois, niin tuolla on aika hyvä näkyväisyys myöhemmin ja pystyy sitten noista poluista ja kivistä vähän kattelee suuntaa tarkemmin. Oikealla näkyy toi kivi, joka tuossa kuviorajallakin on, tai niin mä ainakin luulin. En ole nyt oikeastaan ihan varma, että oliko se kivi, mutta ehkä se oli. Tässä tuli tää ensimmäinen poikittainen polku. Sitten tuolla eessä näkyy toi kivi ja mä ajattelin, että se on varmaan nyt tää, mikä tässä viivalla on. Niinhän se olikin. Sitten vaan tiukkaa kompassisuuntaa tonne rinteeseen ja ajattelin, että yritän noita kiviä vielä tosta lukea kartalta, mutta eihän mä niitä saanut jotenkin ihan hirveän hyvin täsmäämään. Ja nyt jälkikäteen katsottuna ne oli ihan päivän selvät, että nyt mä menin just tästä kahden kartalle piirretyn kiven välistä, mutta en mä tajunnut niitä siinä juostessa noin hyvin. No tiesi, että suunta on kuitenkin oikein ja alkoi näkyä kivikkoakin tuolla eessä päin. Ja tiesi, että rasti on jossain täällä kivikossa joku iso kivi. Jotenkin aloin sit varmaan tästä liian ylhäältä jo etsimään sitä, kun no itse asiassa nyt se kameralla taas näkyisi se oikeakin kivi tuolla, mutta mä ajattelin, että se olisi tää. Eihän siinä ollut mitään logiikkaa, koska eihän ison kiven periaatteessa pitäisi olla noin matala. Mutta jotenkin mä vaan ajattelin, että tää nyt on se rastikivi ja vielä mukaan tarkistinkin tuolta ympäristöstä, että tässä se on. No pikku hylsy siitä ei haittaa mitään. Sitten mä ajattelin, että seuraava rasti on samassa tasossa, niin ei muuta kuin käyrää pitkin vaan. Että kyllä tollanen iso jyrkäne sieltä sitten erottuu, kun tasossa vaan pysyy. Periaatteessa varmaan ihan hyvä suunnitelma ja olisi siinä varmaan niin käynytkin, jos olisin vaan lähtenyt oikeasti rastilta. Että hyvin mä tuossa tasossa pysyn. Sitten mä vähän yritin kuviorajaa hahmottaa tuolta vasemmalta. Tiesi, että joo, sieltä vilkasi ja katsoi, että joo, että rastin pitäisi alkaa lähestymään. Ja ei vaan oikein mitään isoa jyrkennettä meinaa näkyä.
Mietin, että mikä ei oikein tässä nyt täsmää. No sitten katsoin, että mä oon varmaan ton jyrkänteen päällä ja siinähän se jyrkänne oli. Eihän mä tässä kohtaa vielä tajunnut, että miksi tää oli mennyt näin oudosti tää väli, kun en tiennyt, että olin käynyt väärällä rastilla. Luulin vaan, että oli jotain hämärää esimerkiksi kartassa tai jossain, en tiedä. Mutta sitten seuraava väli olikin samalle rastille, jossa oli jo käynyt. Tiesi, että se on aika helppo, että siellä on ne kivet tosi selkeät ja hyvä näkyväisyys, niin kiipeen vaan tätä rinnettä suoraan ylöspäin, niin sieltä se tulee varmastikin vastaan. Ja just toi poikittainen polku tuossa edellä vielä varoittaa. Tässä sai kyllä kiivetä. Taas näkyy videolla vaan jotain jäkälää, mutta eipä tässä oikein muuta katsottavaa ollutkaan kuin suoraan ylöspäin vaan. Huomasin ton jyrkänteen. Se oli hyvä semmonen varmistava kohde, että on menossa oikeaan suuntaan. Sitten aloin ottelee, että kohta pääsee ehkä vähän kalliolle ja sieltä tulikin kallio vastaan ja vilkasin tuolta vasemmalta kiveä. Ainakin luulin, että olisin nähnyt sen kartalla olevan kiven, mutta ei toki voi olla varma. Ja sitten rastikivetkin näkyy jo tosi kaukaa. Siinä oli ihan onnistunut rastiväli, kun katsoo GPS-viivaa, niin ei tullut ihan hirveästi ylimääräistä kaarrosta. Ja tää olikin kivan näköinen rastiväli, että tämmöstä päästön jyrkä ylämään jälkeen menee vähän tämmöstä loivempaa väliä, niin se oli ihan mukavaa. Tässä oli tavoitteena vaan ottaa mahdollisimman tarkka suunta. Tiesi, että pitää mennä oikeastaan tasossa, tai että rasti on samalla tasolla, mistä lähden, mutta pitää tässä alkuvälistä pikkasen nousta ja lopuksi taas sitten pikkasen laskea. Tosta mä vähän katsoin, että onko toi vasemmalla oleva kivi nyt toi mikä on kartalla, ja sitten mä ihmettelin, että mitähän polkuja nää on. Mutta oli sen verran paikallistuntemusta tässä, se täytyy myöntää, että tunnistin tämän polun, että on nyt se, joka on kartalle. Ja sitten vaan polkua niin pitkään, että tulee kivet vastaan. Ja sieltähän ne tuli. GPS nyt ei ihan rastille asti ehtinyt, mutta ei se mitään. Tälle välille kun lähin, niin mä en oikeastaan ollut edes kattonut, että kuinka paha toi rastiotto on, tai voi olla. Niin lähin vähän sillai suurpiirteisesti tosta rastilta vaan laskemaan tonne alaspäin. Jos mä olisin tajunnut katsoa, että kuinka tiukka piste siellä on luvassa, niin mä olisin kyllä tehnyt paremman suunnitelman heti alkuun tähän rastivälille. Ja olisin varmaan koittanut hakea vähän enemmän tuolta oikein kautta ja tuolta ton vitosrasti kautta, kun siellä olisi ollut selkeä kohde ja olisi voinut ehkä sen avulla pitää paremmin vauhtia. Mutta nyt mä vaan lähdin tonne rinteeseen työntämään ja jossain tässä kohtaa mä sitten vilkasin rastiympäristöä, että hetkinen, että toihan voi olla itse asiassa aika paha. Ja sitten aloin vilkuilee ympärille, että onkohan täällä jotain hyviä kohteita. Ja katsoin, että joo, no tuollahan noi avokalliot on aika selkeät, että tosta avokallio päädystä, kun lähtee tiheikköä suunnilleen, niin pitäisi olla aika lähellä. Ja rastin vasemmalla puolella on tommonen kivikkokin, niin se voisi sieltä näkyä.
en mä ihan tajunnut, että mä olin näin vasemmalla. Mä jotenkin luulin, että mä olisin ollut ihan viivalla lähempänä avokallioa, mutta sitten heti kun tähän tiheikön puolelle tuli, niin alkoi hahmottua tuolta vähän oikealta toi avoin alue. Aurinko paistaa tuolla vähän paremmin kuin muualla. Ja tässä huomasin, että on täällä varmaan muut käynyt tätä treeniä tekemässä, kun tuossa oli jonkin verran suunnistajien jälkiä, oli käynyt just kääntymässä tuossa rastilla. Tai niin mä ainakin veikkaisin, että ei siellä kukaan muukaan ole käynyt. Sitten vähän samantyyppinen väli kuin ykkösväli, mutta tällä kertaa vaan toi jyrkänteen toiselta puolelta. Ykköselle mentiin jyrkänteen vasemmasta päädystä, niin nyt tähtäsin siihen jyrkänteen oikeaan päätyyn. Ja sama tuttu rasti. Oli taas aika hyvä itseluottamus, että kyllä tuohon nyt kolmannenkin kerran osuu. Jyrkännekin näkyy jo melko hyvin. Ensimmäisellä kerralla vähän ihmettelin, että miten lähelle piti jyrkännettä mennä, että sen näki. Mutta täältä suunnasta se näkyy ehkä vähän aikaisemmin. Ja toki katso, ettei sitä nyt näe, kun on niin jyrkkä ylämäki. Pitäisi olla joku semmonen kamera, joka säätää automaattisesti sitä suuntaa sen mukaan, että juokseeko alamäkeen vai ylämäkeen. Varmaan semmonen oiskin, mutta ei ole mulla. No tossa nyt on toi kivi vasemmalla. Mä noita kiviä jotenkin taas koitin lukea, mutta en ollut niistä ihan varma, että mikä on mikäkin. Ja ajattelin, että mennään vaan ylöspäin rastia kohti, että sieltä se taas näkyy kaukaa ja niinhän se näkyy. Sitten lähdettiin näiltä perhoslenkeiltä pois. Ajattelin, että otanpa tästä heti tämmöisen polun alle. En tiedä, juoksinko itse asiassa polkua vai keltaista kaistaletta, mutta eipä silloin mitään väliä. GPS mukaan menin tuohon ihan polulle. Toi oli aika pahan näköinen rastipiste, että ajattelin, että tähän on pakko tehdä joku hyvä suunnitelma. Kun ei voi tietää, että kuinka paljon tuolla on oikeasti jotain pieniä kiviä ja kun ei ole lippujakaan, niin pitää jotenkin osata arvata, että missä se oikea rasti on. Niin suunnitelmana oli se, että menen tätä polkua tonne risteykseen asti ja siitä saa vähän lyhyemmäksi rinteessäoloaikaa ja koitin sitä hahmottaa kuviorajaakin tosta ja itse asiassa näkyy jopa tässä videollakin ihan kohtalaisesti varmaan se kuvioraja nyt kun katsoo eteenpäin. Koitin vähän vilkaista oikealle, että sattuisiko näkyy pistekumparetta tai iso kiveä, mutta en nähnyt. Mutta tiesin tuosta kuviorajasta, että on nyt suunnilleen oikeassa suunnassa ja pitää vaan laskea alaspäin ja ottaa, että näkyy joko rasti tai toi iso kivi. Tässä muuttui vähän tämä metsätyyppi, mutta täälläkin oli ihan hyvä näkyväisyys kuitenkin ja näin ton rastikiveen sitten kohtalaisen kaukaa. Se meni sitten lopulta ihan hyvin, vaikka vähän pelotti, että mitä tapahtuu. No sitten ystävällinen ratamestari tarjosi vähän tuollaista polkukiertoa. En ole ihan varma, että
olisiko tässä jopa voinut mennä suoraan, koska toi polku ei lopulta ollut mikään kovin vauhdikas. Tämä alkumatka meni joka tapauksessa ihan jalkoihin kattoessa, että tossa oli aika kivikkoinen pätkä. Ja en tiedä, olisiko tuolla rastiväliviivalla edennyt melkein ihan yhtä nopeasti tasaisella kuin mitä tänne alamäkeen. Mutta polku nyt oli tollain suunnistuksellisesti ajatellen ainakin ihan varmaankin semmonen varma valinta. Tässä pystyy huoletta menemään tonne polkujen risteykseen asti. Ja olisi voinut mennä kyllä vähän pidempääkin. Tää on vähän tämmönen epämääräinen rantapolku, kun monessa paikassa hajaantuu toi polku. Mutta koitin vaan pitää oikean suunnan ja tossa näkyykin toi polkujen risteys. Ja oikealla näkyy noi jyrkännemuodot ja toi nenäsysteemi tossa. Ja sitten ajattelin, että menen vaan tässä rinnettä pitkin suunnilleen tasossa rastille. Mietin vaan, että missäs ne kivet nyt on, pitäisi jo näkyä. Ja sieltä se näkyykin jostain pusikon takaa pikkasen. Olisi ehkä kannattanut mennä tota polkua vielä pikkasen pidemmälle, kun se polku on kuitenkin tuossa tosi lähellä lippua tai rastia, jossa ei ole lippua. Sitten takaisin tutulle polulle, joka edelleen jatkuu yhtään epämääräisenä. Toi rastipiste oli vähän tollanen, että tiesin, että en mä kovin selkeästi pysty sanomaan, että missä se nyt tarkalleen on. Niin kun hakka on siellä jossain nenän päällä, niin se riittää. Menin tuossa toi jonkun tyypin ohi, niin meinasin vähän säikähtää, kun ei yhtään huomannut. Ja sitten vasta kun oli siinä vierellä, niin katsoin, että siinähän on ihminen. Kävin kerran tuolla samassa paikassa lenkillä, niin tapahtui sellainen tilanne, että siis joku koirien ulkoiluttaja, mä en tiedä suuttuko se mulle, kun mä juoksin jotenkin niin hiljaisesti siihen sen lähelle, että se ei kuulu, että mä tulin. Ja sitten se oli ongelma niiden koirien takia, mutta en tiedä, pitää varmaan sellaiset moreen kulkuset ottaa nilkkaan jatkossa lenkeillä, niin ei sit pääse yllättämään ketään. Tässä oli ihan tämmönen mukava polku, harmi kun sitä ei ollut kartalla, niin ei tiennyt, että mihin asti se jatkuu, niin menin sitten tänne polulle, mitä oli tarkoituskin tää väli mennä. Tässäkin oli ihan mielenkiintoista metsätyyppiä, että tämmöistä aika jotenkin savista ja pitkää heinää ja jotain koivupuita tollain siististi rivissä. Mielenkiintoista. Mutta joo, no tälle välille oli aika selkeä suunnitelma, että polkua vaan risteyksestä vasemmalle ja sitten noitten tiheikköjen jälkeen vaan käyrää pitkin rastille. Ja oletin, että rasti edessä oleva avokalliokumpare näkyy aika kaukaa. Siitä löytyy polun risteys. Tiheikkökin näytti just niin tiheältä kuin voi kartalta kuvitella. Ei ollut GPS:llä kovin hyvä päivä, kun nytkin tuli vähän jäljessä tossa toi pallo ja tuntuu, että se välillä vähän jotenkin
ottaa sellaisia spurtteja eteenpäin ja välillä on sitten melkein paikallaan. Varmaan ollut huono päivä vaan kellolla, en tiedä mikä homma. Mutta tässä nyt kuitenkin avautui tämä metsä vähän tuon tiheikön jälkeen, niin vähän mietin tuossa, että ei kyllä näytä yhtään sellaiselta metältä, mihin haluaisin mennä, mutta kyllä mä sitten sinne kuitenkin käänsin ja tuo ihan polun vieressä olevan pusikon jälkeen tämä olikin sitten ihan mukavaa, että tässä pääsi ihan juoksemaakin. Aina välillä on just paha, kun lähtee jostain polulta tai tieltä metän puolelle, niin se näyttää siinä tien tai polun vieressä ihan tosi tiheikköiseltä ja hitaalta, mutta sitten kun siitä muutama askeleen ottaa, niin sitten siellä onkin ihan mukavaa metsää. Että ei kannata säikähtää siinä polulla, että miltä se näyttää. Ja tämä avokalliokumpare oli niin selkeä kuin ajattelinkin, ja sitten toi kivikin näkyy tuolta takaa. Seuraavalle rastille oli tarkoitus kääntää tästä tonne polkujen risteykseen vasemmalle ja mennä sieltä vasemman puolesta polkua. Mutta jotenkin tässä rastilta lähtö heti jo vähän lipsahti tänne oikealle ja sitten tämä suuntakin meni tässä jotenkin pikkasen väärää suuntaa, kun mä en ihan hahmottanut, että mun pitäisi tosiaan mennä melko käyrän suuntaisesti, jos mä haluan sinne polkujen risteykseen. Lähdin tässä sitten liikaa nousemaan mäkeen ja en ihan hirveästi kompassia tainnut katsella lopulta, niin ei nyt mennyt ihan sinne suuntaan, mihin oli halunnut. Tulin tähän polulle ja mietin, että hetkinen, milläs polulla mä nyt oonkaan, ja tajusin, että joo, mähän oon ihan väärällä polulla ja varmaan sen verran kaukana, että mennään nyt tältä oikealta sitten loppuun asti. Olin miettinyt just siinä aiemmin, kun olin tuolla aikaisempaa väliä juossut polkua pitkin, niin tämän välin reitin valintaa, ja en ollut ihan varma, että kummalle polulle haluan, niin sitten kun tuli vähän väärää kohtaa, niin ajattelin, että jos nämä suunnilleen tasaisia oli alun perinkin mun päässä, niin mennään nyt sitten tätä puolta, johon osuin. Sieltä tuli tää masto vasta ja sitten pitäisi vaan löytää toi polku, joka tosta lähtee. Se oli aika vaikea löytää, mutta kyllä se tästä lopulta löytyi. Taas muuttui metsätyyppi ihan kokonaan. Tuli tällaista varsinaissuomalaista avokalliomaastoa vastaan. Rastiotto on aika helppo polkujen risteyksestä vaan, ja täällä on nämä 3 kiveä aika selkeät, niin sinne vaan sitten 3. Siitä leima. Nyt on taas aika pahan näköinen rasti. Toi olisi varmaan just ollut alkuperäisessä kurkokapissa yöllä aika ikävä. En ole ihan varma, oliko siihen aikaan heijastimia käytössä. Varmaan taisi ollakin jopa. Mutta en tiedä, onko kurkokapissa ollut heijastimia silloinkaan. Mutta ainakin nykyään, kun ei heijastimia ole, niin toi voi olla aika haastava piste yöllä. Silloin melkein kannattaisi mennä tuolta oikealta polkua pitkin ja ottaa polun risteyksestä vaan tasoa pitkin. Mutta mä nyt lähdin tosta kuitenkin menemään ihan suoraan. Tässä oli mukava tämmönen polkujuoksija unelma alamäkipolku. Juostavaa, mutta tollasia kivoja mutkia kuitenkin.
Vähän piti tuossa katsella, että mistä kohtaa lähden pusikon läpi tonne mettään, kun oli niin ikävän näköisiä kasveja, mutta tuossa olikin tuommoinen pieni ura jopa. Toinen todiste, että täällä on varmaan joku käynyt ennen muakin suunnistamassa. En tiedä. En mä mitään faktaa tiedä, mutta veikkaan tostakin, että ei tosta kukaan muukaan ole oikeasti mennyt kuin suunnistaja. Näin ton väärinpäin oleva jyrkänteen tuossa oikealla, niin meni sitten sen vasemmalta puolelta ylös. GPS nyt on siinä aika lailla jyrkänteen päällä. Niin tästä sain vielä ihan tarkan sijainnin selville, ja tuolla vasemmalla eessä näkyy noita kiviäkin, niin siitä sitten vielä pikkasen lähempää rastia tarkka sijainti. Eli nyt tiesin, että on ihan tasan viivalla, ja sitten vaan kompassisuunnalla kohti hyvin epämääräistä rastipistettä. Otin tuossa ihan pari kävelyaskelta, että sain kompassi mahdollisimman vakaaksi ja mahdollisimman kaukaa hyvän kiintopisteen napattua. Ja ihan hyvin taisi taktiikka toimia, kun viiva menee ainakin just tuossa viivan päällä. Ajattelin, että olisi kiva nähdä tuolla oikealla toi kivi. Siitä saisi vähän varmuutta omasta sijainnista. Sitten mä lopulta tajusin, että joo, tässä on vähän tämmöistä avointa, että ehkä mä oon rastilla. Ja GPS mukaan olinkin varmaan rastilla. Tätä oli taas kiva väliä, kun oli tuossa jonkin aikaa jo kiivennyt ylämäkeen, niin tässä pääsi sitten taas vähän juoksemaan. Oli tosiaan ihan peruskestävyysharjoitus. Niin noi ylämäet meni aika kävelyksi välillä. Tämmöiset pätkät oli ihan harvinaista herkkua, että pääsi oikein juoksemaan. Polun risteykseen asti. Ja siitä sitten aika lailla käyrää pitkin vaan rastille. Mä vähän ajattelin, että toi vasemmalla puolella oleva jyrkänen näkyisi selkeämmin, mutta tässä oli sen verran tukkosta metsää, että en mä tainnut nähdä sitä ollenkaan. Tiesin kuitenkin, että suunta on oikea, ja jatkoin vaan matkaa, kun luotiin siihen, että toi avokallio kyllä sitten näkyy hyvin, kun olin sekä ykköselle että sitten ollaan jollekin toiselle rastille mennessä mennyt siitä jo ohi. Ja siellähän se avokallio alkoi paistamaan ja rastikiviikin näkyy nytten. Ja sitten päästäänkin taas kiipeä ylämäkeen. Aluksi ajattelin, että menen ihan suoraan kohti rastia, mutta sitten kun olin tässä hetken aikaa kiivennyt, niin huomasin, että tuollahan on vasemmalla tuollainen polku, että mäpä taidankin mennä sinne. Tuolla pystyy vähän se kiertää mäen huippuakin. Ja varmaan just toi mäen kiipeäminen on vähän helpompaa, kun saa kovaa ja tasaista pohjaa alle. Ehkä jopa pikkasen loivemminkin. Ei ollut tarkoitus ihan näin jyrkästi kääntää vasemmalle, mutta
näköjään kääntyy aika jyrkästi. Kyllä mä vähän tässä polulle tullessa ihmettelinkin, että tulinko mukaan poikittaisen polun alle. Siinä oli vaan vähän suunta kääntynyt liikaa, niin niinhän siinä kävi. Ajattelin, että olisin tullut aika lailla risteykseen. No tässä mä ajattelin, että nyt mä otan pummirastin tarkasti, että revanssi siitä. Että ei se niin vaikea ollut. Ja nyt mä tiedän, miltä siellä näyttää, että se on sellaisella avoimella alueella se rasti. Että nyt se menee hyvin. Mukavia tämmöiset radat, kun pääsee kokeilemaan monta kertaa samaa rastia, niin ainakin todennäköisemmin jollain kerralla onnistuu. Otin tässä ihan muutaman metrin tätä polkua ja tästä avautuikin tämmönen hyvä avoin väylä, joka lähti suunnilleen oikeaan suuntaan, niin lähdin sitä pitkin sitten rinteeseen. Mä aika paljon luotin tässä vaan siihen, että mä tiedän, että ne kivet näkyy kaukaa, niin kunhan vaan suunnilleen menee oikeaan suuntaan ja pyörittelee päätä, niin se löytyy. Ei ehkä mikään varmin mahdollinen suunnitelma. Ja oli aika epävarmaa toi sit lopulta, kun niin kuin näkyy, niin joutui vähän hidastelee ja pyörittelee päätä. Ja kyllä mä vähän tässä ihmettelin, että taasko mä sit lopulta tulin tälle väärälle kivelle aluksi. No lopulta toi viiva nyt meni ihan ok hyvin. Aika optimireittiä. Vähän vaan tollain mutkitellen ja hitaasti. Sitten hyvin samanlainen rastilta lähtö kuin edelliselläkin kierroksella. Nyt vaan pitäisi pikkasen alemmas päästä ja jos tällä kertaa löytäisi vielä oikein rastinkin, niin olisi ihan bonus. Ja nyt mä alan olla aika varma siitä, että toi kivi tuossa oikealla ei ole ehkä kartalla edes. Mä molemmilla kerroilla luulin, että se kivi oli kartalla, mutta nyt jälkikäteen katsottuna niin ei se taida olla edes. Eli mä luulin olevani pikkasen ylempänä kuin oikeasti olinkaan. Mutta tuolla oikealla näkyy nyt toi edelliseltä kierrokselta tuttu kivi. Sitten tuolla näkyy nyt noi kivet, joita mä edellisellä kierroksellakaan tajunnut, enkä tajunnut tälläkään kertaa. Mä en tiedä mikä tällä alueella oli, kun en mä vaan hahmottanut tätä jotenkin. Siis ihan päivänselvä tälleen jälkikäteen katsottuna, mutta en tiedä mikä oli. No onneksi mä lopulta sitten tajusin avokalliosysteemin tossa ja tämä avokallio-kiviyhdistelmä oli niin selvä, että ei voi erehtyä. Ja sitten tää vanha tuttu. Mä ajattelin, että toi rasti on jotenkin tosi vaikea. Mutta katsotaan miten vaikea se on nyt kun lähtee oikeasti siltä rastilta, mistä pitääkin. Lähdin aika nöyrästi tolle välille, vaikka oli jo kerran siellä käynyt, kun oli just viime kerralla ollut sen verran vaikeeta. Koitin pitää tosi tarkkaa suuntaa tässä. Sekä kompassin avulla että sitten koitin hahmottaa, että kuinka jyrkässä kulmassa pitää laskea mäkeä.
ihan hyvin taisi onnistua, kun ei ole pallo vielä poistunut rastiväliviivalta kertaakaan. Mutta jotain tässä oli taas epävarmuutta. Mä jotenkin suunnistaessa katsoin, että tässä pitäisi olla pari pientä jyrkännettä, mutta nyt kun mä katson, niin siinähän on pari pientä kivikkoa. Ja se selittää aika paljon sitä, että miksi toi alue ei näyttänyt siltä, miltä mä kuvittelin sen näyttävä. Mutta kun oikeaan suuntaan tulee, niin kyllä tämän kokoinen jyrkänne tulee sieltä sitten lopulta vastaan. Kummasti rastit vaan helpottuu, jos lähtee rastivälille oikeasta paikasta. Sitten oli tämmönen väli, että rastiotto kyllä pitäisi olla melko simppeli, kun voi vaan mennä polkua pitkin rastille, mutta tämä rastiväli alku oli vähän tämmönen, että pystyy ottaa monenlaista mikroreitin valintaa. Jos tuolla jyrkänteiden alla olisi parempi kulkukelpoisuus, niin voisi melkein mennä siellä vähän pidemmällekin, mutta ajattelin kyllä heti, että kannattaa varmaan kiivetä tänne avokallioiden puolelle aika äkkiä, jos haluaa edetäkin johonkin. Siitä en ollut vielä tässäkään vaiheessa ihan varma, että kiipeänkö tonne ihan polulle asti tässä heti vai menkö tuossa avokallioita pitkin vähän lähempänä viivaa tämän alun, mutta annoin vaan vähän itteni ajautua johonkin. Lopulta ajaudui tänne aika korkealle ja alkoi sitten toi polku tulemaan vastaan, niin menin sinne polulle. Varmaan ihan hyvä ajautuminen. No sit vaan tätä samaa polkua rastille asti. Tässä vaiheessa voisin mainita, että kiitos kaikille, jotka ovat tähän mennessä liittynyt kanavan jäseneksi. Ei nyt ihan niillä rahoilla vielä pelkästään saanut uutta kameraa hankittua, mutta kyllä se on kiva nähdä, että ihmisiä kiinnostaa tämän kanavan tukeminen. Kiitos teille. Ja jos ette ole vielä liittynyt ja kiinnostaa nähdä vähän lisää videoita selostamattomana tosin ja samalla tukea kanavaa pienellä kuukausittaisella summalla, niin tervetuloa jäseneksi. Siihenkin löytyy linkki tuolta videon kuvauksesta. Ja laittakaa toki kommenttia, että mitä mieltä tästä, että paraniko teidän elämänlaatu, kun päivitin tämän kameran vähän parempaan. Kyllä mulla nyt on ainakin semmoinen fiilis, että oli ihan hyvä ratkaisu. Rasti lähestyy. Yhtään pistekumporetta en ollut vielä tämän reenin aikana nähnyt metässä. Ei oikein jännitti, että millainen se on. Ja no lähempänä toi lopulta oli kiveä kuin pistekumporetta, mutta nyt on ainakin pistekumpore periaatteessa nähty. Aika pitkään ajattelin, että olisin lähtenyt tuon alkumatkan suoraan menemään, mutta sit mä onneksi lopulta tulin järkiin, että ei mitään järkeä. Nämä polut on niin paljon nopeampia täällä, että kyllä se kannattaa lähteä täältä kiertämään. Tää Keski-Suomi vähän tämmöstä, että ei sitä välttämättä tajuakaan, jos on vaan jossain tietynlaisissa muunlaisissa maastoissa suunnistanut, että kyllä niitä polkuja kannattaa hyödyntää, jos niitä on tarjolla. Toi rasti olikin jo tuttu edelliseltä kerralta ja nyt vaan tullaan rastille sieltä suunnasta, mihin lähettiin rastilta viimeksi. Niin oli tiedossa, että se on kyllä hyvin selkeä kohde ja
näkyy melkein tuolta polulta asti. Että ei muuta kuin rentoa juoksua vaan tähän alamäkeen ja sit vielä reenin viimeinen tommonen kunnon iso mäki. Radan pituus oli joku 5,5 kilsaa ja mulle meni tohon se melkein 50 minuuttia. Kertoo varmaan aika paljon metsän kulkukelpoisuudesta. Mutta on kyllä ollut ihan mukava reeni. Yllättävän haastavaa tosiaan, vaikka onkin tämmönen kaupunkimetsä. Että kannattaa käydä kokeilemassa, jos Jyväskylässä päin pyörii, jos nyt vielä tämän videon kattomisen jälkeen on semmonen fiilis, että vois tonne lähteä, niin ei muuta kuin metsään vaan. Tää polku oli huomattavasti mukavampi kyllä alaspäin. Ylös yllättävän rankka. Ja alaspäin ei tullut tämmöstäkään ongelmaa, että tulee tämmönen risteys vastaan. Piti hetki tuossa miettiä, että kumpahan suuntaan lähtisi, mutta sitten jotenkin arveli, että varmaan tää vasemmanpuoleinen on noista ehkä pikkasen vahvempi, niin se on varmaan tää oikea polku. Alaspäin tullessa mä en edes huomannut tollaista risteystä ollenkaan. Sitten alkoi näkyy tuolla oikealla toi mäen korkea kohta, niin huomasin, että joo, että oli oikea polkuvalinta ja eessä näkyy noin pari kiveä, jotka on kartallakin. Sitten siitä vaan niitten välistä. Ja seuraavatkin kiveet näkyy siellä mukavasti. Sieltä leima kivestä ja kohti viimeistä rastia. Ajattelin, että varmaan kannattaa lähteä tonne polulle mäen päälle. Toi rinne voi olla aika hidas kulkune. Ja tuolta mäen päältä pitäisi olla tosi selkeä väli. Et jatkaa vaan tota polkua ja pysyy tuon nenämuodon päällä, niin sieltä pitäisi tulla rasti vastaan. Nyt on täällä mäen päällä. Yritin löytää oikein polun tonne alaspäin. Mä jotenkin oli eka menossa tonne ihan oikealle polulle, mutta sit mä näistä päättelin, että joo, tässä on nämä 2 kiveä, että mun pitää nyt 2 kiveen vasemmalle puolelle. Niin sit mä jollain ihmeen logiikalla ajauduin tonne ihan väärään suuntaan menevälle polulle. Ei se mitään, tiesi, että pitää pysyä tällä suunnilleen mäen päällä, niin en sitten laskenut ihan liian alas sitä. Mä en oikein vieläkään vaan tiennyt, että mä olin väärällä polulla, niin sit mä mietin, että jotenkin aika pitkää kestää tässä lyhyessä pätkässä, kun mä luulin, että mä olisin tullut polkua pitkin tonne paljon lähemmäs rastia. Ja katsoin, että joo, tossahan on kivi. Mutta sitten mä tajusin, että rastikiveen pitäisi olla tuolla nenän vasemmalla puolella. Itse asiassa nyt kun katsoo, niin onkohan rastipistekivi ollenkaan vai onko se toi nenä. En tiedä, pitäisi määritteistä tarkistaa varmaan, mutta en tiedä missä karttaa. Mutta joo, sieltä löytyi se oikea kivi, kun kiveä mä tossa nyt etin, en tiedä mitä olisi pitänyt etsiä. Ja sit vaan mahdollisimman äkkiä tonne tielle ja kohti maalia. Kiitos vielä kerran omaps.io tämän videon tukemisesta ja vielä olisi yksi heidän
tukema video tulossa tässä kesäaikana. Katsotaan sitten myöhemmin, kun sen aika on, että missä silloin ollaan, mutta on kyllä kiva, että voi tehdä tämmöisiä videoita ja niitä joku vielä sen verran arvostaa, että pystyy tällaisia diilejäkin hieromaan, niin kiitos siitä. Alkoi olla aika kuuma jo tuossa vaiheessa, oli ihan yllättävän lämmin päivä ja oli pitkät mustat trikoot jalassa, niin kyllä mä tuossa ootin, että milloin pääsee autolle, ja se sattui vielä auto olemaan sellaisen kaupan pihassa, niin taisin jonkun virvoitusjuoman sieltä käydä vielä hankkimassa. Mutta kiitos kaikille videon katsojille ja tilaajille ja kanavan jäsenille, ja nähdään seuraavassa videossa.